Ollaan päästy kesäkuun loppuun 29.6. ja ollaan aloittamassa Midnight Bulletin Through the Iron musiikkivideon kuvauksia. Tarkoituksena nyt on aloittaa tällaisella ränsistyneellä autiotalolla. Kuvataan noita erakkohommia. Hullua, joka on eristäytyneenä muusta maailmasta ja elää omissa maailmoissaan. Sinne sitten pitäisi kohta mennä. Tässä se menee kyllä niinku aika jotenkin ohi. Varmaan pitää laittaa tuohon johonkin ihan keskelle. Enemmän savua. No niin, kuvauspäivä numero 2. Kuvataan Midnight Bulletin bändiosuudet, eli Through the Iron videosta on kyse. Ja bändiosuudet takana olevalla taustalla tässä on nyt ollut aika ohjelman täyteinen aamupäivä. Tässä palokuntakin kävi paikalla. Emme käytä siis tulevalla videolla savukonetta, totesimme sen. Mutta ei mitään. Hyvä tulee.